Itsemääräämisoikeus. Kaunis sana. Kaunis sana, joka tekee meistä ihmisiä. Kaunis sana, jonka sanominen ei kerro totuutta Suomessa. Itsemääräämisoikeus liittyy juridiseen, eli lainmukaiseen sukupuoleen. Oikeus toteutuu, jos sukupuoltasi ei kyseenalaisteta. Jos henkkareitasi ei epäillä väärennetyiksi. Jos saat mennä sukupuolesi mukaiseen vessaan saamatta turpaan. Nykyistä translakia pitää muuttaa, sillä se loukkaa yksilön ihmisoikeuksia. Nykyisessä translaissa vaaditaan ihmisen steriloimista. Nykyinen laki vaatii mielenterveysdiagnoosia ja puolison allekirjoituksen. Nykyinen laki edellyttää 18 vuoden ikää ennen juridisen sukupuolen korjaamista. Se asettaa nuoret heikompaan asemaan. Nopea, saavutettava ja avoin prosessi juridisen sukupuolen vahvistamisessa ehkäisee syrjintää. Kunnioittaa yksityisyyden suojaa ja luo perustan ihmisarvoiselle elämälle. Oikeat henkkarit pitää voida saada ilman medikalisoivia tutkimuksia, ilman psykiatrista diagnoosia ja puuttumista oikeuteen päättää omasta perheestään. Ikäraja pitää poistaa. Samat ihmisoikeudet kuuluvat jokaiselle suomalaiselle.